Ja tuohon oli onneksi ehtinyt tulla jonoakin, niin minä olen tarvitse pälpättää tässä välissä paljon. Joo, hyvää päivää työministeri Ihalainen, kuuletko, täällä on Pekka Lundgren, kriittisen AY-verkoston Turun Varsinais-Suomen ryhmästä. Eli tässä tilanteessa nyt tämä ensimmäisen vuosineljänneksen aikana hinnat on syönyt tämä teidän raamisopimukse, 6% mennyt ylitte. Että mitä olette tekemässä siellä, niin miettikääpä sitä, pitääkö koko sopimus neuvotella uusiksi. Ja ainoa ryhmä, mikä tähän näyttää todellakin puuttuva, on ammattiyhdistysliike. Siitä ei saa niin kuin minkään näköistä otetta tänä päivänä tuolla työkentällä. Kaikki, niin kuin, mitä kentältä tulee, menee niin kuin silppuriin. Ei tapahdu mitään näiden asioiden eteen. Nyt pitää niin kuin ruohonjuuritasolla alkaa tapahtua radikaalia ammattiyhdistysliiketoimintaa. Siihen, mihin se on joskus aikoinaan perustettu. Nyt nynnyily riittää. Ihalainen, sä oot SAK-puheenjohtaja ollut joskus. Rupee toimimaan siellä! Tulehan sitä ääntä. Loistavaa.